vähän valmistelen sitä, että nyt kun tämä kolmikannasta tämä kaksikantaa, eli SAK ja EK sopii keskenään nämä työmarkkinalait, kun eduskunta on se ulkoistanut, niin mitä se tarkoittaa, ja meinasin perehtyä niihin tesseihin, mutta sitten mä kuulin, että niitä on vähän yli 200 ja ne on semmoisen, kyllä niitä 200 sivuisikin on, ja mä nyt arvioin, että vähän niinku toista 100 sivua per tessi. Et se paperipino, mihin mä nojaan, niin tää niinku tarkoittaa sitä, että tää Suomen tessit tulostettuna, se vaatisi vähän enemmän kyllä korkeutta, koska sitten kun ne tulostaa, niin nämä paperit turpoaa. Eli nyt nämä on sovittu sillä tavalla tietenkin, että EK:lla on omat tarpeensa, ne löytyy niistä tesseistä. Sitten SAK:lla on omat tarpeensa, ne löytyy niistä tesseistä. Nämä on suurille suunniteltuja ja niissä ei ole huomioitu PK-yritysten tarpeita. Näitä firmoja, jotka on tuossa EK:ssa mukana, jotain 16 000 ja firmoja mukana kaikkia Suomessa on jotain 280 000, vähän riippuu miten lasketaan. Ja sitten nämä 16 000 firmaa osallistuu sitten näiden tekoon sopiikohan nämä kaikki ihan PK-yrityksille, että jos mä nyt palkkaan toimistotyöntekijä, niin mun pitäisi hänelle oma tessi. Jos mä olisin metallifirma, niin siihen oma tessi. Sitten jos olisi sähkömies, joka tekee sen, niin sille on oma tessi. Autokuskille varmaan oma tessi. Olisikohan varastomiehelle oma tessi? En minä tiedä. Että nämä on näitä suuria varten suunniteltuja. Ja ei yksi firma voi toimia, niin kuin äsken, niin monen tessin alaisuudessa. Että nämä pk-yritykset on sellaisia, että tuutko töihin, onko palkka ok, ja näillä ehdoilla ja voidaan sopia keskenään. Siis tämä pitää saada lailliseksi, että näin saadaan tehdä, koska nyt jos ryhdytään työllistämään ihmisiä, niin siinä kuluu jonkin verran aikaa ennen kuin nämä kaikki testit lukee läpi. Aika urakka. Ja en mä niin moiti niitä sisältöjä, siis suurimmassa osassa ne on aika fiksua tekstiä ja ihan sellaisia, mistä voi niin katsoa, että miten tässä lähdetään. Ja sinänsä, mutta kun ihan oikeasti niissä ei ole huomioitu pk-yritysten tarpeita, että kyllä se nyt eduskunnan täytyy luoda sellaiset raamit, että eduskunta on lainlaatija, että jotta saadaan nämä pk-yritykset nyt tekemään sitä, mitä toivotaan, niin kyllä tälle asialle on tehtävä jotain ja se vaan täytyy tehdä. Et antaa se kaksikannan nyt sopia keskenään mitä sopivat, kunhan sitä ei sitten edellytetä, että muut noudattaa sellaisia sopimuksia, missä ei ollut mukana lainkaan. Ja kyllä tässä varmaan tulee vähän esiin kaikenlaisia ongelmia, mitä pk-yrityksessä tulee, kun yritetään näiden suurien ehdolla toimia. Ei se toimi. Ja se on ihan hyvä, että yritykset kilpailee palkoilla, eduilla ja niin edelleen. Se voi säilyä edelleenkin, että jos ei ehdot mieluiten, niin menee toiseen firmaan. Kunhan saadaan vaan nämä työmarkkinat toimimaan, siihen nyt menee aikaa. Tällä hetkellä ei toimi, mutta jotain täytyy tehdä, että päästään alkuun. Joo, näin tällä kertaa. Mitähän seuraavaksi? No, kiitos kun jaksoit kuunnella. Okei.